Toni Rasmus Ruokonen, Neitan kakkoskilpailu, Pärnussa ajettu. Mitäs oli vissi aika tapahtumarikas viikonloppu? Joo, kyllähän se. Kaiken näköistä siinä sattuu ja tapahtuu. Siitä lähti testeissä, jouduttiin ensin vaihtaa jakolaatikko, mikä oli uuden vaihteiston mukana tullut, niin siinä ei ollutkaan sitten saman verran pitoja, mitä meidän tehot vaatii. Ja onneksi meillä oli vanha varalaatikko mukana, niin siitä saatiin vaihdettua sitten jakolaatikko paikoille, niin sitten alkoi olla taas nelivetoja. Siihen mennessä oli vähän liukasta vetää. Mitäs sitten oli neliveto? Neliveto oli kunnossa, niin pääsitte ajaa treenejä. Miltä se toi Pärnun rata tuntui? Niin? Pärnun rata on erittäin hieno. Se on tehty pidennyspätkä tuossa muutamia vuosia sitten ja satsattu kaikki uusiksi. Siellä on uudet hienot varikkopilttuut ja systeemit. Se on nopea, siellä on paljon nopeita kaarteita, mutta samalla hyvin haastavia. Ne on sillä, että ne ei ole perinteisen radan mukaisia, että ne on ulospäin aukeaa vielä. Ne on ensiksi jyrkkiä, sitten pikkuhiljaa kaare aukeaa suoraksi. Niin siellä saa todellakin niin kuin annostella tarkasti kaasua. Ei saa ahnehtia yhtään, muuta menee ajolinna pitkäksi heti alkukaarteista ja silloin on erittäin huono lähtönopeus sinne pitkälle suoralle. Siellä saa kyllä sovitella ja hakea ajolinjoja ja se vaatii kyllä niin kuin päivän kahden kunnollista treenaamista ennen kuin sen oppii kunnolla. Mutta kyllä me sitten alettiin saamaan ihan suht hyviä aikoja. Lajitteluissa oli aika paljon trafiikkiä, niin siellä ei päässyt ihan aina ajaa puhtaasti. Sitten oli vielä sillä lailla, keli vähän tuli vasta, että se aina kasteli radan noin tuntia ennen meidän ajovuoroja. Ja sitten se kuivui just siihen ajovuoroon. Et siellä oli esimerkiksi toisessa lajittelussa, niin oli varikoneessa oli täysin kuivaa, mutta pitkällä suoralla, niin puolelta suoralta oli ihan taas täysin märkää. Ja just se kaikista nopein kaare, missä mennään 200 suunnilleen vähän lävitte, niin siinä oli oikein kapea vaan ajolinja, missä pystyi ajaa. Et jos otti puolikin metriä ajolinjasta sivuun, niin sitten olit ihan märällä asfaltilla, että siinä sai sliksien kanssa olla aika tarkkana. Varsinkin kun trafiikki oli sen verran mukana, niin piti ajoittaa, ettei ei tule ohituksia just sillä nopeakierroksella. Mitäs sitten siellä oli vähän tilannetta nopeassa kurvissa, niin konepelti ilmeisesti vähän antautui? Joo, siellä oli konepelin lukot antautui ja sitten siinä on se heti sen kaikista nopeamman kaarteen jälkeen, siinä on 200, olisiko se 20 tai jotain nopeutta, niin siinä ei kerran edes räpäyttää silmiä, kun se tuli niin sanotusti silmille ja poistui katon kautta ympäri. Se teki vähän tuhoja matkalla, että se löi koko katon sisään ja sitten kun se meni katon ylitte, niin se osui myös sitten takasiipeen. Sinne tuli vähän pientä damagea, mutta saatiin onneksi, kiitos nopeasti ripeämän toimivan tiimin, niin kaikki parsittuu kasaan. Ja sitten superläpille, niin saatiin kaikki taas siivet mukaan lukeen toimia. Joo, tietysti ajaa ilman konepeltiä, mutta ei se sitten aerodynamisesti niin paljon haitannut onneksi. Mites sitten, oliks siinä kaikki ohjelma viikonloppuna vai vieläkö siellä oli jotain huollon puolesta hommaa niinku kisoissa? No kyllä siinä aina sattuu ja tapahtuu, niin huomattiin just puoli tuntia ennen superleppiä, huomattiin, että siellä on öljypumpun kiinike on nitkahtanut ja se oli päässyt kääntymään, niin se öljypumpun remmi oli äärettömän löysällä ja se hyppi ylitti, kun moottori kävi tyhjäkäyntiin. Siinä se oikeastaan huomattiin, että se tuli vähän ylimääräisen sivuääniin. Katsottiin sitä remmin löystä kireyttä, niin se oli niin löysällä, että se tosiaan hyppi, kun se on hammasremmi ulkopuolella, kuivasumppupumppu. Niin sitten piti ottaa etudiffuusori pois ja auto ylös keulasta ja päästä alle kattoa kiristää ja vääntää sen paikalle. Ja siinä oli 15 sekuntia vaan aikaa, että oltaisiin myöhästytty superläpillä. Että kaikki muut oli järjestäytymisessä ja ne oli jo sulkemassa niin kuin varikkoporttiin, niin päästiin just mukaan sinne viime tinkaan. No niin, se meni aika tarkalle. Se meni erittäin tarkalle, joo. Ja sitten no superläpys oikeastaan oli ainoa kerta sitten, kun pääsit oikeasti ajaa ilman trafiikkiä, ettei ollut jotain muita autoja edessä, niin siellä saatiin vasta oikeasti kunnolla vertailukelpoinen aika. Että siihen mennessä oli vähän semmoista niin kuin jonossa ajamista ja aina oli jotain muuta sitten tapahtumaan. Että... No niin, tästä tullaan ulos. Lähtö suoralle, superläppi alkamassa. Otetaan linjaa tiukasti ja tästä lähtee aika käyntiin nyt. Tää on erittäin tiukka tää jarrutus, siinä nää jarrutuspistettä tullaan kulman taakse. Sitten on erittäin tiukka vasen ja hankala, koska tää aukee. Tästä ei saa ahnehtia, tuossa vähän ahnehtiin liikaa, niin meni vähän kerros ladiin, niin siinä hukattiin kymppä tai kaksi. Takasuora, tää on yllättävä kyllä, niin yhtä nopea kuin tuo pitkä suora. 238 sai tähän nopeutta. Sitten on nopea oikea vasen yhdistelmä, ottaa puhelevy lyö kipinää välistä.
Sitten on kallistettu kaarimis, lähdetään ulos takasuoralle. Tässä on semmoinen 220, tähän vähän himmataan. Sitten uudestaan kaasupohjaa ja tänne saadaan se 238. Siellä saa jarrutkin hyvin kyytiin, hehkuu jarrulevyt. Tässä tullaan jo jonkun varikon taakse kohti. Ja tää on myös tuplakäännöksellä, kun se kääntyy ensin vähän, sitten se mennään suoralle ja sitten tulee uudestaan lyhyt käännös, mikä on suoraan jarrutuksessa. Tää on ehkä tiukin kaari, mistä tullaan välisuoralle, mistä sitten käännytään sitten taas ulos pääsuoralle. Tää on tärkeää, että tässä ei saa ahnettia, muuten hukkaa sen ulostulonopeuden siihen, mikä on tärkeää kuin mitään pitkä suora. Tässä tullaan maaliin nyt. Ja pääsuoran jälkeen nyt on saa sen 217-220 tuohon vähän ennen jarruun. Niin, oli ilmeisesti sitten loppujen lopussa kuitenkin niinku työvoittaja. Tuli ihan hyvä sijoitus kilpailusta. Joo, kyllä. Voitto saatiin ja sitten saatiin tosi kallisarvoiset pisteet Neta-sarjassa myös. Että Neta-sarjan ensimmäinen osakilpailu meni meiltä vähän penkin olemme. Tuli pakoventtiilipalo heti treeneissä, niin siellä ei pystynyt ajaa muuta kuin ihan vaan körötellä, että saatiin pisteet kotiin, että saatiin ylipäätään jotain pisteitä, mutta täällä sitten voitto, niin se avitti hyvin matkaa. Päästiin kärkeen taas pistesijoissa ja voitto tuli, työvoitto. Tiimille iso kiitos. Joo. Mikäs on seuraava netakilpailu sitten tästä eteenpäin? Seuraava neta on Mantorpissa. Se on tuossa elokuun toinen päivä. Se on meille täysin uusi rata. Siellä on itse ajanut kilpaa ikinä. Et siellä nähtävästi ei saa testaa mitään. Eli sinne lähdetään niinku warm-upia sitten suoraan aikaan jo. Että pitää kävellä ja katsoa karttaa lävitteiden iltana. Saa sitten sovitella vauhtia sen mukaan.